Joo, hakku sinne sivulle. Joo. Tässä. Joo. Käsi, oikea käsi suoraksi. Joo. Sinne sivulle. Sivulle suoraksi sitten, kun sä oot kääntynyt alaspäin, niin sitten vedät. Noin ja rinnalle. Just noin. Rempans up. Rempans. Sitten saa jännentää kyllä. Kari, tuu vähän reunaan. Mä käyn nyt niinku sit vasemmaan. Koivet reunaan. Ja hakun päälle. Noin. Tuo joo, tossa vetää. Kuka vauhti mä otan vaikka. I'm alive.